pikkusen haastavuutta oli tämmöisten kanssa. Nämä on kyllä yksiä perseitä, nämä tämmöiset. Mulla on tämmöinen HP:n, näkyykö tuossa, Deskiet 3070A. Se on aasialainen versio tuo. Ja siihen oli tämmöiset alkuperäiset HP:n kasetit olemassa, jotka kyllä toimii sitten tota noin, niin niistä ei tuota sirua oikein saa, mutta täällä oli, mä en tiedä kummas, noi, näitä on niin paljon näissä, nää oli vissiin niitä Aasian variaatteja, niin nää oli silleen ihan, siis näissähän on tämmönen siru, joka estää sen, että jos on eri maan tai eri niin kuin lokaation lokaatiosta ostettu tulostin, niin silloinhan se ei toimi. Esimerkiksi nyt ei toimi tota, Euroopassa nämä, tämä näin. Ostin sitten uudet, jossa oli tuossa sen huomaa. Ne oli niinku ton näköisiä. Näihin mä oon jo vaihtanut. Tuossa oli ne, irrotin ne. Tuommoisen pirun sirun takia niin sitten ei voisi käyttää noita. Todella ärsyttävää. Onneksi näissä on tehty tällä. Mä yritän ottaa tuosta irti. Yhdellä kädellä vähän haastava, mutta no, mä otan kahdella kädellä tuosta. Nää oli silleen aika jees, että nää oli tämmöset, mitkä niinku lähti tuosta irti. Ja sitten ton pystyy niinku slaidaamaan ton tän sirun pois, tommonen siitä lähtee. Kun näissä toisessa taas on silleen, että se on teipattu, että niiden kanssa tarvii olla varovaisia sitten puukolla sen saa sitten tai olla terävällä, ettei se siru hajo. Mä en nyt tiedä, mä en ole kokeillut, että onko ne nyt hajonnut tai toimiks ne ylipäätänsä, mutta ajattelin nyt kokeilla, että toimisiko tällä viisiin sitten tota. Mut varoituksen sano, jos on muualta ostettu, niin kuin jenkkiversiohan ei toimikaan Euroopassa. Niin ne, nää on tämmösiä. Näillähän ne rahastaa, näillä noin tulosten valmistajat. Mut tommonen kikka kolmonen, tässä variaatissa ainakin on tää. Mut voi olla, että nykymalleissa sitten voi olla jotain semmoista vähän erilaista, että sitten ei tää enää, tämmönen häksi enää toimi. Mutta tää oli kyllä ihan jees. En nyt tiedä, viittinkö mä mainostaa tässä, että kenen tämä on, mutta se on se laitos, josta saa halvalla tuota noin niin musteita. Kopio musteita käytännössä. Tää on hyviä. Mä oon tilannut sieltä aina. Mä vielä vaihdan ton musta ja katsotaan toimiiksi tuota noin. Mä en saa. Itse asiassa, saanko mä tän paussille mitenkään? En. Mikäs tuo? Okei, tuli valokuva. Kaikkea sitä voi testata. No mä vaihan ton nopeasti. Se sen ohettaus. En mä saa tätä kameraa mihinkään järkevää. Saatte kuulla vaan minun ääntäni, mutta mä nyt otan tai itse asiassa mä otan ton mustan ensiksi pois. Mä otan ton sinisen, minkä mä otin jo irti, niin mä otan se noin. Yritän puukolla hissuksi ottaa tää musta. Mitä sä teet? Tää tulosti rupesi yhtäkkiä sekoilla. Otetaan tää musta. Näytän. Nyt se musta lähti irti. Se on semmoinen pieni joku, mä en tiedä mitä se on, teippiä siinä käytännössä. Siinä on vähän tuommoista liimahässäkkää ja nyt mä vaihdan sen tohon noin. Nämä on kyllä pirun käteviä, että näissä on tämmöiset kelkat tehty. Tässä on niinku ihan selkeästi huomattu, että ihmiset tää ei niinku ihan on niinku se oikea juttu, että näin ei saisi tehdä, mutta
vittu, minä rupean heittämään roskiin tulostinta sen takia, että mä en saa siihen, ja ainakin nyt testaan, että jos tämä ei toimi, niin sitten ei tämä toimi, mutta jos toimii, niin hyvä. Hetkinen, se on nyt niin kova liima, että se ei ihan mene nyt tuonne kyllä. Ei paska, nyt se tippuu. Olipa siinä paksu liima, kun ei meinannu. Mä en annu mennä. Sitten nää kun on niin täynnä tätä nestettä, niin sit se tippuu tonne. Nyt se on vaihdettu. Onko se vähän vinossa? Ei kai. Kyllä se sen ottaa. Tosta se lähti tämmönen. Enpä tiiä sitten. Noin. Noista se on nyt otettu. Noissa se oli toimiva. Sitten kokeillaan, laitetaan heräs nyt. Lappas yhtäkkiä nukkumaan. Kansi auki, I know. Niin, kansi on auki. Voitko tuoda sen kelkan tänne näin? Saaks tässä muuten valon päälle? Saa, kato, perhana, ei tarvitse paussata. No, heräs nyt. Kansi auki, I know. Ei saa, älä nyt sammuta. Sitten kun tää laitos, niinku itsessään tämä laitos, on ei maksa melkein mitään. Sitten no, noi kasetit, jotka maksaa. Sieltähän se kelkka tuli. No niin, sitten laitetaan musta. Tossahan voisi tehdä silleen, että laittaisi tonnekin silleen liimaisi, että ne on aina siellä kiinni mukamassa. Mutta on näin täällä sininen. Ja sehän sen yrittää laittaa niitä vääränlaisia, niin sehän sanoo, että ei toimi, että älä yritäkään. Et sille ei pysty tekemään yhtään mitään, ei se pysty niinku, kai sen joku softa juttu voi tehdä. No niin, nyt katsotaan, toimiiko. Ei, mustekasetti puuttuu tai se on vahingoittunut. What? Muu HP-kasetti asennettu. Kato! Siihen pitäisi tulla, että mustekasetit eivät ole, tai jotain, mitä se oli, mustekasetit ei ole tai toimi tai mitä. Onko täällä jotain tommosta pikalomakea, mikä se on? Paperityyppi. Pelit. Office lomake, mikä se on? Pikaloma. Paperityyppi. Mikä tää on? Kalenteri. Tarkastuslista. No tää on semmonen. Ok. Joo. Tuo mikä häksör. Tässä on joku ihme e-print, mikä kyllähän sekin on. Ja niin se oli se joku sovellushässäkkä. Oho, nää kasetit on kyllä... Tietysti... Niin no. Voin ostaa alkuperäisetkin HP, mutta eihän ne mene siihen. Koska ajattelin ihmiset, jotka niinku ostaa niinku, noin jostain jenkeistä tai ostaa niinku itse tulostimen ja tuo tänne näin, niin se täytyy jenkeistä hommata ne jostain. Se kyllä sanoi, että joku oli vahingoittunut. Mä en tiedä, oliko se musta nyt sitten, että se oli vähän vinossa, mun pitää vähän katsoa sitä nyt. Mä otin tuon puukon pois. Joo.
Nyt kyllä kestää niin helvetin kauan. Tulostetaan, you I know. Niin. Muistatko miten se tulostus meni? Mitäköhän sieltä tulee? Musta ainakin toimii. No ei sieltä tullut nyt värejä kyllä yhtä. Tästä tuli joku tarkastuslista. Jaa jaa. Eikö täällä ole mitään semmoista niinku... semmoista... mustetasot? No ei ne näy, koska... no... fucked up. Koska se ei ole... työkalut, aseta kieli, aseta alue, langat on mustet, kaupunki. Laaturaportti. Tulostus. Tulostimen tila. Tilaraportti. Kasetin. Piirin tiedot. Minä en tiedä. En ole ikinä tehnyt. Tämä nyt pitäisi olla joku semmonen... tiedättekö semmonen, missä on kaikki värit ja... hässäkät ja semmoset. No nyt alkaa olla jotain varmaan. Kuulostaa vähän semmoselta. Nyt kuulostaa tosi hämmentävää. Tuleeko sieltä edes mitään? No nyt joo, nyt alkaa tulee värejä. Print quality. Diagnostiikka. Vähän päin persettä noin on kyllä, mutta... huhhuh, kun haisee. Siihen meni kyllä väriä oikein reilusti. Mitä sä teet? Oho. Jaha. Kai toi nyt ihan okolta näyttää. Näyttää ainakin niinku tulostin alue. Tää kaikkea paska. Syaniidi. Eiku mit. Windows. Joo. Toimii. It works. Yes, very nice. Very nice. Semmonen pieni tutoriaali tässä illan ratoksi.